Mikähän tääkin on? Miksei tää tuu? Voi vittu, tää on rakennussarja, saatana. Pyörimään vaan. No, irtoas nyt. Made in China. Eikö sieltä tunne parhaat vehkeet? Ihan siltä varalta, että täällä on vaihe, niin ollaan niin, ettei kosketeta mihinkään. Tämähän muuten toimii. Tämähän ilmeisesti on ihan ehjä. Pitäisköhän se kasata? YouTubeenko mä joudun? Kyllä. Miten tää täällä kuuluu? Hei, tässä on ihan oikeesti liikaa liikkuvia osia. Miten helvetistä tää kuuluu olla? Hei, puuttuuks mä propelli tästä toimituksesta? Hei. Niin mullahan on tossa vessassa sellainen turvallinen malli. Siinä ei oo nyt suojuksia ollenkaan, siinä on vaan tää ropeli. Miten vitus tää tulee? Tässä on ihan oikeesti nyt liikaa liikkuvia osia. Tää on vanhuksen eläkeläisen dementoitunut viinan polttama aivosolu joutuu nyt koville. Nyt sieltä tipahti jotain. Mitäköhän sieltä muuten tippuu? No, kai se joskus selviää.